niin, tervehdys kaikille ja tervetuloa katsomaan pelivideota ja tällä kertaa ollaan uuden pelin parissa. MOS Traitä kyllä jatketaan, mutta aloitetaan välillä vaihtelun vuoksi uusi peli nimeltään Beyond Two Souls. Tämä siis tarina kertoo tästä tytöstä, jolla on niin sanotusti kaksi sielua. Ja tämä tarina etenee silleen, että mä tavallaan niin kuin valitsen tässä näin nämä, tai teen itse nämä päätökset ja mun päätöksien kautta peli loppuu sitten siihen, miten mä oon tämän polkuni valinnut niin sanotusti. Tää on vähän niin kuin samaa kategoriaa kuin toi Until Dawn tai Detroit Become Human. Niin samaan kategoriaan menee tämä Beyondkin. Mä inspiroiduin tästä pelivideosta siihen Slavepin ansiosta, kun mä näin, että Slaveppi striimasi tätä, tai pelasi tätä ja teki tästä pelivideota, niin hänen inspiroituneena niin minä ajattelin, että teen kanssa tästä pelivideon. Ja mä yritän tehdä mahdollisimman erillä lailla nämä päätökset, katsoen, että tai silleen niin kuin oman maun mukaisesti ja katson, että minkälainen loppu tästä tulee olemaan. Mutta pikemmittä puheitta, lähdetään pelaamaan tätä peliä ja enjoy. I was born with a strange gift. The ability to see what no human being has ever seen before. It's all mixed up in my head. The images, the sounds, the smell. I need to remember. Put things in order right up to this moment. Remember who I am. If I had to say how it all began, I might just as well start here. I found you by the side of the road, in the middle of nowhere. Was there an accident? Did someone try to hurt you? How about a name? Someone I could contact? You must have family, friends, someone who could tell me who you are. You don't talk much, do you? Well, if you don't help me, I can't help you. Oh, I get nowhere. Is that a scar? Is that a recent? Oh. We've got to stop them. They have no idea what they're up against. Tell them to wait until I get there. Just get back to them immediately, you hear me? You've got to stop them! Goddamn fools. I know. Coming. Hold on, what's going on? Girl, you brought it earlier. Where is she? Abracadabra.
se ei ole siellä. Vai oliko? En tiedä. Jody, what have you done? That's the good question. Tarinamme alkaa tutkimuksesta. Jos nyt vähän sen on sitä Slavepin pelivideoita kattellut, niin tässä tosiaan niin kun nyt käydään sitä lapsuutta. Eli Joudin lapsuutta. Ja vähän kertoen tästä pelistä, että minkä takia tämä niin kun minua kiinnosti tosi paljon, on lähinnä sen takia, koska mä oon ollut itsekin kanssa lapsena sairaalassa tutkittavana. Mulle todettiin dysfasia joskus 2-3-vuotiaana ja mä olin silloin sen ikäisenä tuolla Jyväskylän keskussairaalassa, niin mä pystyn samaistumaan ehkä hiukkasen tämän Joudin kanssa. Toki mulla ei ole kahta sielua. Meillä on kaksi eri diagnoosia, mutta olen ollut kans lapsena sairaalassa tutkittavana. Ah, there you are. How you doing today, Jody? Good? I hate to bother you when you're playing and all, but I believe it's time, honey. Noustaas ylös. Otetaanko me toi nukke siitä? Come on, girl, you'll have plenty of time to play later. Fine. Okei. Mutta saaks mä vähän aikaa tutki ympärilleni? Täällä on vessa. That's not the way, Jody. Joo, minä tuun. Ota nyt hetkinen. Olen utelias lapsi, minä haluan tutkia paikkoja. Hetkinen, tuossa on jotain. I know you're tired, Jody, but we really have to go. Joo. Piti vaan kokeilla, kuin pehmeä tuo sänky on. Hei, tuot tulee piirretyt, ota hetki. Minun lempisarja tulee tuolta noin. Minä haluan katsoa sen. Mä oon tehnyt jotain töheryksiä tonne. Ota hetki. No niin. Mennään sitten. Let's go. Mihin me ollaan menossa? Nathan's waiting for us. Mihin me mennään? Mm-hmm. Sinne päin. Tänne. Ah, oh, come on. I don't have any more chin. Hi, Cole. Seriously? Hey, Alan. This nearly ready. Was due 2 weeks. Mullahan ei ollut siis omaa huonetta. Don't you look pretty today? Et mä nukun jonkun mun mielestä jonkun. Here we are. Mulla oli siis niinku kämppis niin sanotusti. Looking around. No see boy. Babysitting detail, huh, Cole? Very funny, Phil. Keep moving. Yeah. Se on joku vanha mies, siivoja. Vartijat.
Joo, okei, okay, joo, mennään sit tuonne. Ai. Hey Jody, how's your day been so far? Hey tohtor. Pretty good. Okay, we're gonna put this on now. Remember? It's just like a crown. Oh, yeah. Oh, now you're a little princess. I'm not a princess, I'm a queen. Don't worry. Everything's gonna be fine. I'm right next door if you need me, okay? Yes. Hey, Jody, can you hear me? Okay, let's start. Kathleen is next door, and she has the same cards as you. And we're gonna get her to choose one and see if you can tell us which one she chose. You think you can do that? Maybe. Good. All right, let's go for it. First card. Se on tähti. Te jos mä olisin vastannut väärin. Mä vaan mietin justiinsa sitä. Mitä jos olisin vastannut väärin? Olisinko ne tyssänneet tämän tutkimuksen siihen? Mut vastataan nyt oikein. It looks like neljö. Next car. Daddy. Mikä sulla siellä on? Äläpäs piilottele siellä. Mikä toi on? Joku tommonen aaltojuttu. Eli se oli niinku tämä. Very good, Jody. Let's try something else. There's some building blocks on the table in the other room. You think you can make them fall over? Maybe. Perhaps. Tuossa vai? Good, Jody. Anything else in the room you can move? Hoya! That's right. Keep running. Escape. There's a monster here. Pitääkö meidän tehdä jotain muutakin? I'm sorry, but I'm done. Okay, Jody, honey, the experiment is over. It's locked. The door's locked. No, Kathleen, it's not locked. It's probably just stuck. Give us a moment. Get me out of here now! Calm down, Kathleen. Go get the door. You have to stop now, Jody. The test is over. You need to stop. Mähän lopetin. En mä edes tehnyt mitään. Hallo. Okay, Jody, honey, the experiment is over. No. Hei, come on. Anna mun kruunu takas. Mä en tehnyt mitään. Me ei tehty nyt mitään. Keskeytti kotkeen 66%. Mikähän se tuo toinen polku oli? Ja antoi Kathleenin olla. Niin annoinkin. Koska miksi ei? Miksi ei? Miksi mun pitää härnätä? Tarpeeksi jo järkytystä tolle lapselle. Sitten seuraava osio. Pidetään tää tälleen niin kuin erillä tavalla, miten muut se on pelannut.
I feel like everyone's looking at us. That's not just a feeling. Everyone is looking at us. We are beautiful couple. Puku. This dress sucks. Se on kyllä. I should have worn something else. No, dress is perfect. No. Liian paljastavaa pintaa. But most important thing, act natural. If anyone speaks to you, you just smile. So do you want me to act natural, or do you want me to smile? I didn't know you had a sense of humor. Only when I'm scared to death. Ryan, I'm delighted you could attend. Always a pleasure, Sheikh Ahmed. I would like you to meet my assistant, Elizabeth. I was unaware that American diplomacy was undertaken with such disarming charm. The pleasure is mine, Elizabeth. Gentlemen, I give you back your host. We'll talk later, Ahmed. Until then, Ryan. Ahmed. He hates me. All time he was imagining my head on a stick. I think he found you charming. I should be flattered. Yeah, I'm gonna shake some hands, blend in, find some more quiet. You know what you have to do. Ambassador, you're a sight for sore eyes. I need to find a quiet place. Joo, no mennään suoraan asiaan vaan, mutta me ei varmaan mennä Clayton. Everything okay? Yeah. Yeah. I mean, Aiden seems really nervous, but... You're nervous too? We'll be fine. We'll be fine. Be careful. You can't suspect a thing. Yes. Toilet. Onks täällä vessa? Varmaan... Tää on miesten vessa. En mä nyt miesten vessaa mennä. Herrjestas. Likkaa. Oi sinua. Me mennään naisten vessaan. Sehän vasta herättääkin epäilystä, jos me mennään miesten vessaan. Yes, box. Amma ana tarat ishtarai tu muktanaya. Sitten me istutaan tuohon. Ja otetaan tuolta toi muistiinpanovihko. Tiputetaan kaikki maahan, noin. Kynä ja paperia. Let's go. Aiden, are you ready? Yeah. There's a large painting in one of the rooms upstairs. Behind it is a safe. The documents we're looking for are inside. Yeah. But there are guards and cameras, so you have to be careful. You got it? Yes. Joo, okei. Mennään... Ei mennäkään tästä. Miten täältä kontrollilla ohjattavuus on niin... kynkköstä. Hurry, Aiden. Joo, joo. Take your time. It's like hell when you're too far away. Liiku ylös. Mutta... Emme päästä... Hetkinen. Tuonne pitäisi varmaan mennä. Onko täällä? Ei. Väärä ovi. Hetkinen. What happening? Missä minä olen? Tässä. Mihinköhän? Tuonne. Iso maalaus. Tuossa ainakin nenä eessä on yksi iso maalaus, mutta mä en ole varma, että se olisi toi. Sehän olisi aika mielenkiintoista, jos se olisi toi. Törmättiin suoraan plats. Mitäs täällä on? It's no time to mess around. Look for an office. Minä yritän. An office with a portrait of the Sheikh. Hei. This is the place. En mä halu nyt aiheuttaa mitään niinku
kapinaa nyt tässä tällä hetkellä. Just take slowly. Take slowly. Jos mä tapaan jonkun, niin mä jään kiinni. Täällä. Iso maalaus. Täällä on monta isoa maalausta. Mut joku näistä se siis niin kun on. Toi. There's gotta be a switch somewhere. To move the painting. Joo. Find it, Aiden. Joo. Miten me siirrytään tää... Satana... Mal... Hetkönen. Where is the... button. Onks tuolla? Siellä on nappi. Ai niin. Olisiko pitänyt kamerat pistää? Osam, اذهب والقي نظرة على مكتب السفير. حاضر, سأذهب حالا. Shit. The camera was on. The guard's coming. Don't move anything or he'll sound the alarm. Okei, okay. Ai niin. Täällähän on kamerat päällä. Anna fil maktab. Kullu shayin fi makano. Hasa. Gotta think. There must be another way. Onks meidän... No, meidän on pakko sitten varmaan sammuttaa toi tuolta toi telkkari. Gotta distract the guard first. Mitäs mä annan tuon hämää? You're heavy! Okei. Okay. Noni. Nobody will be able to monitor the main office now. We should be safe. Let's go. Let's go. Tuosta. Ovi auki. Tää tapahtuu hirveitä. Taas näin. Now let's see if you can open the safe. Good job. Now we have to read the documents. Make it quick. I can't hold on much longer. No niin, okay. Siitä lukemaan. Now don't move. Siitä lukemaan nyt. You're bleeding. Hei, ku väärä napit. هناك الرجاء الخروج من هناك على الفور ولكن ماذا تفعل هنا انها مراهد السيدات انصرف من هنا حسنا. ايها المنحرف انصرف Et vie niitä. How dare you? Sorry. I can't do anything to help you. Hey. My paper. Otaisko me niinku... Nyt vaan niinku... Liikkua. Lähtee... Menemään. Putsataan vähän tota nenua, kun se
siihen tuli vähän räkää tai jotain. Taas näin. Sattuuko toi noin paljon sielua? Mutta no, ei kuivata suuta. Ihan sama. Mennään vaan. Let's keep going. Let's keep going. Missäs meidän Ryani on? Se on tuolla. Jody, alright? Don't touch me! I wanna go now. Ray, yeah, we're leaving. Ah, se oli siinä. 98% suoritti tehtävän, me suoritettiin. Nyt oli sitten pelaamatonkin polku tossa noin. Suoritti tehtävän vain Aiden, 52%. Valmonun vartija huomasi. Ups. Ja 84% ilman Sheikkiä. Kuka oli Sheikki? Huistat. Mennään vaan seuraavaan chapteriin sitten. Juhlat. Tehdään tälleen putkeen. Anita oli tää. Tämän muistankin. Listen, I'm not sure. Maybe I shouldn't go. Jody, you've been begging me for weeks. You're not gonna back up now. I don't know anybody there. They might all hate me and... stress is awful. Let's just go. Just take a deep breath. There's no reason to panic. It's just a birthday party. I'm sure everybody will like yeah, you. Yeah, it's just a birthday party. You'll meet some new friends. Go on. Don't forget your present. Pitää hauskaa. En mä ota. Tiedättekö te, mä en nyt ota tota lahjaa. Mä en halua. Ei oteta lahjaa. Voitko mennä? Ei jumalauta. Miksi me otettiin se? Nyt me saadaan sen suuttumaan. Onks meidän pakko antaa se? Me ei anneta sille sitä synttärilahjaa. Ei missään nimessä. Mieluiten antamatta tuommoista paskaa kirjaa. Mä mieluiten annan sille sen viskipullon tai viinaa tai jotain. Voiko tän heittää roski? Katsotaan, onko täällä roskis? Tuossa on posti. Äläpäs kuule ylitä. Et sä lähde mihinkään. Mut siis mä en halua viedä tätä kirjaa. Ei. No. Joo. Onks meidän pakko ottaa toi? Siis, hey, Jody, come in. Ai. Hey, Kirsten, you come in, I gotta go. Hei, tässä kirja veks. Hey, Jody, right? Come on, we're in the living room. Some girls from my school and these dorky guys we could find. Oh, is that a present for me? Cool. Thanks. Oh, shit. I'm off, darling. Look after your friends and don't do anything stupid, all right? Sure, Mom, whatever you say. No, nee. Finally, she gets the hint. Hey, everyone. This is Jody. She's in Unit 4 with Mom. Unit 4? The paranormal department? Ooh, what'd you do there? Bend spoons or speak to dead people? No. Stuff like that? No. Woo! Party time! I'll get the beer. Guys, do the shutters. Girls, do the candles. And Jody, you can take care of the music. Let's get crazy! Yay! Mitäs me muuten täältä soitellaan? Otetaan jotain mielystä musaa. Mä luulen, että... menisiköhän tämä? Kind of
garbage is that? Hey, come on. We'll put on something from this century. Something really popping. Se oli tämän vuotista. Haista home. Se ei ymmärrä musiikin päälle mitään. Kirsten, you're a genius. Daddy, you want one? Ole fiksu. No thanks. I don't drink, so. Ei sun tarvi kuulomas. You're missing, girl. After 3 or 4 beers, you'll see the world in a whole new light. No niin. That's right. Ole vaan oma itses. Ei sun tarvi juoda. Sitten mennään tanssiin noitten kaa. Ei, tanssi. Come on! Hei! Ette te voi olla tosissaan. Oh yeah. Nyt lähetään. Noniin. Jammaa tyttö. Jee! Et on vielä edes humalassa. Noniin, lopetetaan. Tosi kiusallista, kun tytöt lähti. Mä haluaisin mennä noitte Ai jaa, te tuutte tänne. No, mennään istumaan. Hi. Hi, I'm Matt. Jody, right? I've never seen you at school before. You don't take classes on bass? I'm in a different program. With my own teacher. It's... Yeah? It's... kind of boring. I never get to see people my age. I suppose I've gotten used to it. So you work with Kirsten's mother? Yeah. We work in the same lab. Oh, she thought it would be a good idea for me to come and spend time with people my age, so... Tälleen saa miehet. Veks. I used to live in London before I moved here 2 years ago. And you? Where did you live before? Ei tarvi kaikkia kertoa. Man, I love New York. It's awesome. I went there once and it blew me away. Do you have any hobbies? Anything you do for, like, fun? I surf any chance I get and I play in a band with a bunch of friends. And you, what are you into? Oh, sociali. It's gonna sound really boring. I like to read and I like sports. I mean, I can't leave the base, so it sort of limits things. Can I ask you something? Why are you in Unit 4? Tell the truth. I have a gift. I have a link with an entity. An entity? You mean a ghost or something like that? Oh, this is gonna sound really crazy, but it's kind of like an invisible presence that follows me. Is it here now? Oh, vilpitö. Yeah, he's listening to us. Slow dance. Are you up for it? Hey, I don't really know how. That's all right. I don't really know how to either, so. No sehän se pitäis osata. Aina me metsi tanssimaan. Oi hyvää päivää. Mitähän tuosta tulee? Oh.
Tahdissa. No. I'm sure you hear this all the time, but you're really pretty, you know. I know. I'm pretty. Oh, ironic. Do you say that to all the girls you meet? You're not like other girls. I mean, there's something special about you. I guess you could say that. Oho, joutset vähän. Anna hali, anna hali. Gimme hug! Ei anneta turhan päiviä draamailuja tuolla. Ja suudelma. Nam. Eikä se nyt haittaa, jos yksi pikku pulsulta on punapääkää. Oh damn girl, oh damn girl. Yo hi. Yo hi. Guys. Yeah? Why doesn't Jody give us a demonstration of her super mega powers? Hey, ei se ollut ensimmäisenä. I'd pay to see that. Ugh, forget it, it's just a little bull. Hey. Yeah, come on Jody, show us what you can do. Okay Jody, you up for demonstration? Okay. All right then. So, what are you gonna do, Jody? I read your mind. Just be quiet. And don't move. Ooh, I'm scared already. I just wore my pants. Shut up, Steven. Mitäs me tehdään? Olisiko täällä jotain, mitä ei voi tarvis koskea noihin? Tuosta. Tuosta. No. Sitten radio päälle. Eiku. Tuosta noin. Vähän aiheutetaan hälinää täällä näin. Te perkele kaipasitte tämmöstä actionia, niin perkele, niin sitten ruvetaan riehumaan täällä. Hei. Bitch. Tiedätkö mitä? I eat your soul. Happening. I eat your soul. Perkele. No ne? Pelottaako? Pelottaako? Okay, I've had enough. Yeah, me too. That was really scary. Yeah. That's right. I didn't mean to frighten anyone. Sorry, se oli tarkoitus vähän pelotella noita. Mä olisin joutunut kaappiin. Mä olisin joutunut kaappiin nimittäin, jos mä en olisi tehnyt tota. Actually, the cake can wait. I'm opening my gifts first. Love, Jen, XXX. Aw, that's nice, babe. I bet it's knee socks. Thong, just exactly what I needed. Now you can stop stealing your mom's and improve your chances of finding a decent boyfriend. My future lover wants to thank you for making his life more interesting. Hey, älä avaa sitä. Älä avaa sitä. What is that? Älä An old book. Niin. It smells funky. It's a really rare collection, poems by Edgar Allan Poe. Mä olisin halunnut heittää ton roskiin. What, did you steal this from your grandpa's library? No, and it's really rare. Yeah, just like your dress. Oh my god. Oikeesti. No, is this a joke? Hey. I can't believe you came all the way to my birthday party just to give hey. Me a crap. Hey! She's so clever. Ihan oikeesti. She's just a little lab rat. A freaky Fuck little you. Lab rat. Yeah. She's been following me around like a puppy all evening. Mitä säkin käynyt mua vastaan, hä? Oh, and she's a slut too. I never wanted to invite her. My mom made me. Ai, pistättekö mun kaappi vai hä? A slut and a witch. Noni. We should like. Nyt alkaa päästä. Nyt mulla menee hermot. Jumalauta. You burn them. Ah!
Jumalan. Nyt jumalauta. Oho. Noniin, jatketaan peli. Hei! Ripuloi. Tässä on vähän kauemmas tota. Hei, ihan oikeesti. Mä yritin välttää tota kaappia. Come on. Please. Oh my god. Please, I wanna get out. I'm begging you, please let me out. Ihan oikeesti, päästäkää mut jo. Päästäkää, please. Ihan oikeesti, ette voi olla tosissaan. Tiedäks mitä, Joudi? Tää on kosto. Tiedäks mitä, Joudi? Tää on kosto. Tää on revenge. Tää ei jää tähän. Tämä... Please. Tää ei jää tähän. Me kostetaan noille. Noni. Let's... Noni. Me ei lähetä mihinkään ennen kuin me ollaan kostettu noille. Me ollaan niin kapinanuoria kuin olleen voi. Sä oot kapinallinen. Kosto. Jumalauta. No niin. Me lähdemme tappamaan noi. Perkele. No niin. Very funny, Steven. Hey, it wasn't me. I didn't do it this time. Mitäs muuta? Mitäs muuta te haluatte, hä? She's probably mad at us. Niinpä. No one can move stuff like that. Tästä. Shit, that's crazy. I'm getting out of here. Don't leave me alone. Okay, wait for me. The door, it won't open. It's impossible. Try harder. I'm telling you, it's locked. Get calm. There's no reason to panic. The windows. Try the windows. Mitä vittua? They're locked. Hei, tota pitää estää. Hei, älä soita. Älä soita. Älä vittu soita kenellekään. Perkele. Täällä ei soitella juuri kenellekään ja sinä tuut sieltä pöydän alta veksi. Perkele. Nyt jumalauta. Saatanan pellet. Nyt jumalauta. Te saatte niin huonoa. Hei. Hei. Siitä saat. Ja tuosta. Ja tästä. Kannattaa ruveta ryttyilee. Häh? Mitäs sä? Mitä kullan nuppu? Häh? Haluuks sä tästä? Näin. Mä oon niin kostohalunen. No mitäs pikku huora? Häh? Haluuks sä turpaas, häh? Tiedätkö mitä? Enough, Aiden. I think that's ei, ei, me ei lopeteta. No niin. Me ei lopeteta. Revenge. Jumaliste, sä lopetat. Te lopetatte sen kiusaamisen heti. No niin. I said that's enough. Come back, we're leaving. Kuka vielä liikkuu? Kuka vielä kehtaa liikkua? Hei. Hei. Toi pitää saada tajuttomaksi. Hei. Sinä. No niin, lähdetään sitten. Paraskin puhumaan. Sä ryyppäsit salaa. Let's go home. Oisit Joudi sanonut. Ne ryyppäs siellä. Jumalista, kun tommoset rupee hyppi seinille.
Ei juonut itseään humalaan. Me ollaan siinä oltu viksuja. Suuteli Mattia, kyllä. Hyökkäsi teinien kimppuun, kyllä. Mikähän tuo löytämätön polkua? Olisikohan se ollut se, että olisi poistuttu ajoissa? Varmaan se näytti voimansa. Ei polttanut taloa. Ai niin, tässä olisi voinut polttaa talonkin. Pahus. Se jäi tekemättä. Otetaan vielä yksi chapteri ja sitten mä stoppaan tämän. Tämä oli aika mielenkiintoinen. Hello. Mitäs me tehdään? Haluatko vettä? Ei sitten. He's replacing Dr. Matthews. He's the one who's going to be taking care of me from now on. He seems really nice. Go on, he wants to meet you. Come on, hurry up. I'll be right here, sweetheart. Et se on mun äiti. You're not my mother. Annas muualle. Heippa. It's kids going out. Okei, ei sitten mennä. No niin, mennään sitten tänne. Joo. Minua odotellaan. Hello, Jody. Come in. No hei. How's it going? My name is Nathan. Hey, Nathan. Nathan Dawkins. I thought it would be a good idea for us to have a little chat, get to know each other a little better. That is, if it's okay with you, of course. No eihän sitä multa lupaa kysytä. Eihän minun lupia kysyellä. Mä vaan teen mitä käsketään. Mikäs tossa on? Can I play this? Vittu ku... You like it? It's nice. You can have it if you want. Oikeesti? Saaks mä se? Noin sitten. Mennään istu. Jody, my job is to study strange events and then try to explain them. Like the things that happen around you, right, Jody? No joo, kyllä. Your mother tells me you have an invisible friend. Ei se oikeastaan ole kaveri. Tai, no, on se joo. This friend, has he been with you a long time? No, en ole varma. Since you were born? Ei kai. Is he a ghost? Or a spirit of someone who passed away? Mä en osaa sanoa. Can you draw him for me? Voin mä piirtää. Joo. No niin. Piirretäs. Minkäs näköinen se otus sitten on? Tämä on vähän pelottavaa, kun sä katot mua noin. Mind if I take a look? No ei kai se nyt haittaa. Sulle mä sen piirsi. So, this thing is your friend and he's connected to you with some kind of cord. Is he here right now? Can you tell him to do something? No, mitä sä haluut, että mä teen?
Voitais tehdä jotain. No niin, mitäs me tehdään? Sammuttais vaikka toi tossa. Noin ja... You tell him what to do, and it happens. Se tekee ihan mitä haluaa. I don't tell Aiden what to do. No one does. He's like a lion in a cage. We're tied together. He can't go away. That makes him really angry. It's not my fault. I want him to leave too. It can be really scary sometimes. Did he do that to you? No. That was the monsters. Joo. Tähän me voitaisiin tosiaan nyt päättää tämä ensimmäinen jakso. Katsotaan sekana. Piirsi Aidenin. Mitä jos mä en olisi piirtänyt Aidenia? Mitä olisi sitten tapahtunut? Näytti Aidenin voimat. Olisiko sen jälkeen tutkimusta edes jatkettu, että olisiko se vaan sitten jäänyt niin kuin salaisuudeksi? Tiedä sitten, mitä olisi tapahtunut tuossa sitten, jos en olisi tehnyt mitään. Mutta joka tapauksessa mä päätän tämän pelivideon tähän. Mä vähän editoin tätä. Ja tästä tuli pitkä. Mä teen tämän hyvin omalla tavallani, niin kuin olette varmaan huomannutkin. Ja mä kiitän tässä vaiheessa siitä, että katsoitte tämän videon ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Se olisi moro!